Das ist noch mehr Tipp holen. Siinä. Noi hyökkää päällä. Mun tietäkseni. Tuolla noit lampuja. Vittu, jos tuut päälle, mä lyön sua. Ai. Tässä on huono kävellä, tää on tää vitu... Mä en tiedä mitä toi, mutta tässä niinku hidastuu. Varmaan just sen takia vittu, että noin saa tapettua. Niinkö se meni? Ui suutunu! Älä hullu! Tapa! Vittu paskiainen, älä tapa! Mä oon tehnyt sulle mitään, mä oisit samalla niinku noin vittu. Okei, nyt tuli jos tänne. Uskallat. Se tietää, että mä tappaisin sen saatana. Ui saatana. Vittu, sehän pommit tähän tosissaan. Ahaa, anna tulla. Hyökät käsikippu. Hetkinen, tossa se on. Okei. Okay. Pääsipä kotiin. Mitä tää on? Sand, soul sand. Mitäkään sekin on? Ne. Siellä nyt vaan huuta. Olihan tääkin ihan mukava reissu. Nyt mä kyllä varmaan hakkaan yhden. Mä sitten kyllä varmaan saa mitään. Eiks tää kuole? No otetaan nyt kaveri saada. Kuole sitten. Pitäisikö ihan läpällä tappaa nää katso, että... Niin, voitaks mene. Tuskinpa. Onhan saa vitumaiset äijät perään. Onks tää vaan niinku kahta olentoa, noit vitu paskiaiset, jotka ampoi nää ystävällisiä sikoja. Ai niin, näet saa ruokaa. Tuus tänne. Mä en sulla pahoi. Ui vittu! Noin. Mä en sulla pahoi. En edes hakannu. Ja siellä on vielä yksi. Saa ainakin ruokaa. En mä jätä yhtään, mutta tänne mä vien nää kaikki tonne toiseen maailmaan. Saa vähän ruokaa. Ja sitten nää vois ottaa mukaan. Noni. Nää takas. Häh? Lolo. Pitäis fiksaa varmaan. No. Mennään. Noni. Se on semmonen reissu. Täällä on yö nähtävästi. Nyt vois muuten laajentaa tota. Mä oon nyt ruokaa tässä vähän, niin... Mä vien loput alas. Vien yks tänne, niin loput viedään alas. Ja nyt mennään laajentaa tota paikkaa. Siihen tarvii näitä. Ja noitkin pitää tehdä lisää.
No sitten vielä näitä. Siinä on yksi kasvu. Nyt laajentamaan. Sitten me tarvii kyllä lasi. Missä suuntaista tätä laajentaista on vaikka? Mä laitan sitä tähän asti. Tuonne mä jätän tommosen pikkukuilun. Saa nähdä miten ne sitten kasvaa. Feilasin kaksi. Me hakko vähän näitä. Siellä se vaan pitää portali ääntä. Pelottava. Just kolme. Ja nyt tää lasi pitäis paskoa. Ei tota ei ois tarvinnut paskaa. Kanoin. Ja sit tuohon pitää. Mä muuten laitan tuohon ulkoreunalle astissa sitten. Joo, nyt mennään hakemaan vähän lasia ja tästä mä pätkäsen. Kattokaa mitä mä löysin. Löysin jotain tämmöstä... Ei, pilasitte sen. Saatana, mä katakas. Eli mä löysin jotain tämmöstä... vähän kovempaa maata. Tää niinku... mä kaivoin vähän aikaa tätä hiekkaa. Et mä en oo ennen nähnyt tämmöstä. Mitä vittu tää on? Jotain tommosta. Tommosta. En tiedä. Omituista. Onkohan se arvokasta? No ei se nyt varmaan... ei varmaan mikään tässä single playissa ole arvokasta. Mitäkään aina houkuu. Mutta... silleen niinku, että... eiköhän sitä tarvii. No joo, jatketaan sitä nyt hiekauttamista. Okei, nyt on sulamassa. Tai no... se lasi on tulossa, niin mä voisin alustaa tän ja tästä. Sitten pitää miettiä, mihin mä laitan nää valot. Ja miten mä hoidan tän kastelun. Tuolta... ei. Tuo oli varmaan virhe, koska nyt se ei saa vettä. Voi vittu. Ihan sama. Kyllä toi näyttää saman vettä. Elikkä nyt pitää miettiä, mihin mä laitan noin. Nyt katsotaan paljon lasia on tullut jo. Voidaan aloittaa jo. Ja sit jatketaan... vaikka tästä näin. Tähän tarvii aika paljon lasi. Siis toi yläosa pitää vielä lasittaa. Joo. No mä pätkäsen tästä sit kun tää on valmis. Okei. Okay. Mä huomasin, että noitten päälle ei saa astua, muuten ne kuolee, niin mä teen kuitenkin tommosen pikku välin tohon, mutta tässä varmaan... no en mä tiedä, mä tuon aina tähän sitten vaan katsoa, että mitäs vittu, onks täällä ei oota, että nää kaikki on mennyt, että mun nyt tosta vaan kävele suoraan päällä. Ja nyt ne piti ne lamput laittaa. Mä hakeen vielä
Ja tosiaan mun piti mennä kerran tuossa nukkumaan, koska ei mun riittänyt toi tässä ylhäällä, että mä joudun käyttää tämmöstä. Niin mun piti mennä tuossa yhdessä vaiheessa nukkumaan. Tai tohon sänkyyn piti mennä makaa. Että toi yö meni ohi. Se on ihan kätevä. Sitten tonne vielä me tekee yhden. Mitäköhän me tähän saa sitten tommosen... Kai täältä yltyy, toivottavasti. Vittu. Jes yltyy. Tästä ei sitten pääse. Tähän täältä kiertää. Ja sit... Tosiaan mulle ei riittänyt kattoo lasia. Sitten huomaatte... Tuolla olisi vielä, mutta ei se haittaa, ei zombi tuota. Toivottavasti. Ja nyt on ovi kiivaa. On tää niitä sitten kasvattus. Kaikkea roskaa mulla onkin tässä. Niin ja sit mulla oli täällä vielä nämä. Okei, Netherin mä en varmaan mene, mutta se on tuolla kuitenkin vielä. No. Se on sama mitään. Nyt mennään varmaan tonne alas vähän kaivelemaan, että löydettäisikö lisää timanttia. Mä varmaan... En mä tiedä, pitää katsoa, että... Joo, hei, mä oon unohtanut tosiaan muuten tän katto, että mitä täällä on. Täällä on uusi käytävä ja uudet kujet, mitä... Oho, ei noja olekaan. No tossa on ainakin ironi, että sen voisi ottaa. Ois mä käynyt täällä joskus? Joo, se on tää paikka silloin, kun mä etin sitä emme hyytelmiestä. Niin se on tää paikka. Lisää ironia voi hakkaa nää. Ha, kat perkele. Totakin löytyy. Totakin voi kasvattaa. Ihmeellistä, että sitä löytyy täältä. Pitäisikö se hakata jotenkin? Milläkö se pitäisi? No sillähän se meni. Ihmeellisesti, että sitä löytyi täältä. Maan alta. Tää on uusi paikka, joka tutkitaan tosiaan sitten. Mutta se sitten seuraavan osaan. Eli se on sitten niin kuin, kun mä löydän vaan täältä pois ensimmäiseksi, niin se on sitten täällä. Joo. Jos vielä tehdään nää tikut. Okei, siellä ne on. Se on sitten, oho. Se on sitten moi.